lisäksi sen takia, että yrttivalmisteilla on yhteisvaikutuksia lääkkeiden kanssa. Samoin yleisesti käytetyillä yrttivalmisteilla on yhteisvaikutuksia mielialalääkkeiden kanssa. Niillä on yhteisvaikutuksia jopa e-pillereiden kanssa. No, mitä muita ja tässä ei missään nimessä ole kysymys kovin raskaasta velvoitteesta. Tämähän on aivan minimaalista säätelyä, kun se varsinainen tavoite on se, että ainoastaan välitetään informaatio tältä hoitajalta lääkärille, jotta tiedetään, mitä on tapahtumassa. Se ei kavenna kenenkään valinnanvapautta, vaan se yksinomaan lisää turvallisuutta. Kuinka usein ongelmia tulee vaihtoehtohoidossa? Ongelmia tulee hyvin harvoin vaihtoehtohoidossa. Ei niissä tule kovin paljon ongelmia. Mä todettiin alusta, mistä se johtuu. Okei. Eli? Just siitä, kun eihän niistä pidetä mitään kunnon kirjaa ja tämmöistä. Ihmiset ei niistä kerro. Mutta se on totta, että ei niistä voikaan tulla, koska mutta sanotaan se, että halutaan tätä potilasturvallisuutta tuoda. Niin minusta potilasturvallisuutta, minä ymmärrän hyvin elinsiirtopotilaat, minusta ne voivat myöskin kuulua ja psykoottiset potilaat voivat kuulua siihen. Ja yleisvaaralliset tartuntataudit, totta kai, siinä vaaditaan antibiootti. Ei järki tarvitse mennä, vaikka on vaihtoehtolääkinnässä. Me toteutamme sitä järjellä ja tiedolla. Mutta se, että potilasturvallisuutta ei lisää se suinkaan, että me rajoitamme ja teemme tämmöisen rajoittavan lain ammattilakeihin, vaan se, että me olisimme alkaneet rekisteröidä koulutettuja, kunnollisen opin saaneita terapeutteja, että olisi rekisteri, jotta potilaat tietäisivät valita, mennä tämmöiselle koulutetulle, ei kellekään puoskarille todellakaan, ja joka on kouluttamaton. Että tämä olisi ollut turvallisuutta ja olisi valvontaa ja muuta. Elisa, sinä olet käyttänyt hyvin monenlaisia vaihtoehtohoitoja. Oletko törmännyt tällaisiin huonoihin kokemuksiin, huijaamisiin tai huonoihin hoitotuloksiin? En oikeastaan. Ja se ehkä johtuu siitä, että viidakkorumpu on kuitenkin tosi tehokas. Että jos joku mun tuttu suosittelee jotakin, hän on kokenut, että joku terapeutti on tosi pätevä ja saanut hyvät tulokset hoidosta, niin totta kai itsekin menee mieluummin sellaiselle kuin ihan tuntemattomalle terapeutille. Ja sitten tietenkin just se, että olen itse ottanut sen verran näistä hoidoista selvää, että tietää, että jokaisella hoidolla on ne omat erityisalueensa. Että joku hoito tehoo paremmin tähän juttuun ja toinen sitten taas tähän. Että osaa sitten taas valita pikkusen sitä. Että yleensähän nämä teho kaikki. No ei se ihan noin kyllä mene. Yhden esimerkin tästä kehitysvammaisiin liittyvistä. Kuopiossa yhdet puoskarit, niin kehitysvammaisille antavat tämmöisiä sairausennusteita. Ja sitten siihen liittyy tämmöistä pillerikauppaa, ja sitten kun sitä oli annettu, niin sitten ne oli jo vähän paremmassa kunnossa, maksataan joku muu. Että näitä on kyllä tämmöisiä hyvin graavejakin esimerkkejä tässä suhteessa. Katsotaan tähän väliin toinenkin esimerkki, tarina siitä, että miten vaihtoehtohoito voi tuoda ikävän yllätyksen. Ritva Nevalaisen tie hyväksikäytetystä potilaasta Helsingin Arabianrannan aurinkoon on kestänyt monta vuotta. Mutta nyt häpeäminen ja vaikeneminen on loppu. Minä heivaan tämän koko taakan ikuisesti pois vajaamasta. Erään traumaattisen tapahtuman jälkeen Ritva oli henkisesti rikki ja päätti hakea ammattiapua. No mä kuulin tämmöisestä lääkäripsykoterapeutista, josta mulle kerrottiin. Joo, kuulin hänestä ja kävin sitten tämmöisessä tilaisuudessa, missä hän oli esitelmässä omista menetelmistään esimerkiksi. Mitä menetelmiä hän käytti? No hän on hyvin perehtynyt itämaisiin menetelmiin. Mikä niissä kiehtoi? Eksoottisuus. No oliko tästä apua? No se nyt on kyseenalaista, koska syystä tai toisesta minusta tuli hänen seksilelunsa. Kuinka pitkään sitä kesti? 2-3 kuukautta. No mihin se sitten päättyi? No mä kritisoin hänen toimintatapansa ja hän kovasti suuttui siitä ja heitti minut ulos. Niinpä vihaiselle terapeutille ei enää ollut asiaa ja Ritva huomasikin olevansa ongelmansa kanssa yksin. Vaihtoehtopuolella tehdään hirvittävän paljon hoitoja niistä on valitettu potilasvahinkolautakuntaan tai tämmöisen sinne 6 kertaa 6 vuoden aikana, kun taas sitten tästä meidän virallisesta hoidosta niin on valitettu 50 000 kertaa.
vaihtoehtopuolella ei oikeastaan kovin helposti väyliä ole. Ja tarpeellista mun mielestä olisikin se, että sellainen väylä tulisi, koska se jos pitää mennä rikkirevittynä poliisille tekemään rikosilmoitusta, jossa poliisi ainoastaan joutuu tutkimaan sitä, että onko tapahtunut rikos niiden kriteerien mukaan, mikä määritellään rikokseksi, niin siihen ei siihen kykene. Niin tämän naisen terapia ei ollut sitä, mitä hän odotti. Kuinka tavallista se on vaihtoehtohoidossa? Ensinnäkin on todettava keskeisenä seikkana se, että tämä henkilö todellakaan ei ollut lääkäri, eikä hän ollut psykoterapeutti, ja sen takia valvontaviranomaiset eivät voineet puuttua hänen toimiinsa. Hänet esiteltiin lääkärinä, hänet esiteltiin psykoterapeuttina. Tiedän, että on ollut useita vastaavia tapauksia, jotka eivät ole edenneet viranomaisille, vaan häpeä on vaientanut nämä uhrit. Hallussani on kirjallisia todisteita siitä, että näitä on käsitelty tai niin sanotusti käsitelty yhdistysten sisäisenä asiana, niin että ne ovat jääneet sinne ja mitään todellisia seuraamuksia ei ole ollut. Ja näitä poliisitutkinnan kautta edenneitä tapauksia luonnehtii se, että nämä uhrit ovat olleet todella pahasti yksin. Näitä tapauksia on vähän, mutta vaikka niitä on vähän, tämä lainsäädäntö on luotu juuri heitä varten. No Liisa, kuinka suuri ongelma on se, että kuka hyvänsä voi julistautua vaihtoehtohoitajaksi? Se on ongelma. Totta kai se on ongelma. Mitä pitäisi tehdä? No, pitäisi sellaiset kunnolliset rekisteröidä kunnolliset terapeutit. Sitten täytyisi olla kunnon rekisteri, täytyisi niin kuin heidän koulutustaan, täytyisi tarkistaa, täytyisi luoda koulutuskriteerit. Eli ne olisivat tunnustettuja terapeutteja ja tunnustettuja hoitajia. Tämä on huijaus. Totta kai se on huijausta meidänkin mielestä ja tosi pahanlaatuista. Ja monta kertaa varmaan tällä mielenterveyden alueella se on yleisempää kuin aivan tavallisen pienten lasten kolikkivaivoissa ja univaivoissa ja niin edelleen. Markku, mitä mieltä olet tällaisen rekisterin perustamisesta ja tiukoista koulutuskriteereistä? No musta on ihan sama, rupeeko ryhtymään ja tämmöiseksi Jumalan välikappaleeksi, antenniksi tai sitten saa koulutus, sillä on mitään eroa, koska miten hömppää voi kouluttautua, jos se pohja pettää. Siis 10 kertaa 0 on 0 ja 100 kertaa 0 on 0. Eli ja tätä minä olen ihmetellyt, kun esimerkiksi ministeri Risikkokin puhuu sen puolesta, että pitäisi olla koulutettuja hoitajia. Mä en ymmärrä, miten hömppää voi Miten Liisa, sinä olet kouluttautunut Minä olen kouluttautunut homeopaatiksi. Minulla on 3-vuotinen koulutus ollut Suomessa. Aloitti silloin ihan tämmöinen homeopatiakoulu, 3-vuotinen, ja siellä kouluttauduin. Sitten on käyty hakemassa jatkokoulutusta esimerkiksi Baden-Badenista ja niin edelleen. Että meillä on ihan kunnollinen eurooppalaisia vaatimuksia vastaava homeopatiakoulutus. Ja itse jatkan tässä koulutuksessa. Elisa. Mä haluaisin sen verran vielä tähän koulutukseen kommentoida, että jos ja kun tämmöinen laki menisi läpi, mitä nyt tässä kovasti puuhataan, niin jotta lääkäri voi tehdä yhteistyötä näiden terapeuttien kanssa, lääkärillä pitää olla sitä luontaisalan koulutusta. Eli lääkäriä pitää mennä ja opiskella. Eli siinä on tosi iso tällainen, koska ongelma jo sen takia, että lääkäreillä on monesti tämmöinen markukaltainen asenne valitettavasti. Ja just esimerkiksi eilen mä kuulin tämmöisestä lääkäristä, joka oli kieltäytynyt hoitamasta erästä lasta sen takia, että hän tiesi, että tällä perheellä oli tämmöistä homeopaattista taustaa ja ohjaa siis lääketieteellisessä koulutuksessa siellä on niin paljon, pitäisi opiskella ja sitten missään nimessä ei tämmöistä hömppää ei niin voi. Sä et voi suositella potilaalle mitään luontaishoitoa, eikä jos pidäkään suositella. Miksi se suosittelisi vaikuttamattomia hoitoja? Niin se nimenomaan just tähtää siihen, että lääkäri tekee sitä vuoropuhelua ja yhteistyötä. Ja siihen missään nimessä ei pidä mennä. Lääkäreiden pitää pysyä erossa tästä hommasta. No Hannu, oletko sinä samaa mieltä? Käytännössä nämä asiat eivät ole aina aivan niin yksinkertaisia kuin mitä Markku tässä esittää, vaikka minusta ne on hyvin pitkälti oikeilla linjoilla. Mutta uskotko yhteistyöhön? Käytännössä on niin, että esimerkiksi on tietyissä päihdeyksiköissä sovellettu niin sanottua korva-akupunktuuria, joka sinänsä pohjautuu lähinnä maagiseen ajatteluun, josta on osoitettu, että se ei auta huumeriippuvuuden hoidossa tipan tippaa, mutta
Jos se on keino saada nämä narkomaanit tulemaan hoitoon ja he muuten eivät tule siihen kontaktiin, vaan he vaativat jonkin käytännön toimenpiteen, joka on heistä houkutteleva, niin heidät saadaan silloin hoitosuhteeseen tällaisen keinon kautta. Ja tässä mielessä